No niin, nyt me leivotaan pizza. Pizza! Täällä on mielenkiintoiset viritelmät menossa. Läppäri on kiinni tuolla ja musiikit tulee sieltä Spotifysta ja kuulokkeet on piuhalla kiinni ja ne on tämmönen mikrofoni headsetti hässäkkä. Mä en oo ikinä leiponut headsetti päässä, saa nähdä mitä tästä tulee. Toivottavasti jotain hyvää ja jos ei tuu jotain hyvää, niin tulee ainakin jotain hauskaa. Sehän on toisaalta myös... Sehän on se homman ydin. Täällä on pizzalapio. Pizzalapioon tulee tehdä pizza. Sitten täällä on itse tehtyä tämmöstä tomat soosia. Tomat soos. Sotkenkohan mä ton läppärin kuinka pahasti, kun mä tässä nyt kohdella. Mä oon myös tota... Siis tänään on semmonen päivä, että mä teen Twitch-streamin aiheesta mustikkapiirakka. Eli mä nyt koeponnistan YouTube-pizzantakovideolla tätä setupia tässä. Nyt te ette näe, kun mä menin jääkaapille, kun täältä jääkaapilta pitää nyt ottaa tätä pizzaverkkiä. Eli meillä on salame! Milano, salame! Salame, Milano! Ja tuota on, ja ei tässä sitten muuta. Me laitetaan pizzan päälle itse, siis tomaattisosesta tehty tomat sauce tuolta ja sitten valio pizza juusto raastebrella. Ei oo mozzarella, en mä tiedä onks mitä lie. Toivottavasti se on laktoosi, on parempi puolis, kunhan ei syö laktoosi. Voi Jesus Christ, onko sillä lailla, että on laktoosi juustoa. Voitto. Success. Tai accident. Ja sitten on Pirkka parhaat, pizzan paistaja, salame. Salame Milano. Ei pitäisi lihaa syödä. Mutta kun pizza maistuu perseeltä, jos siinä on pelkkää kasvisproteiinia. Se on se juttu. Nyt on muuten sellainen homma, että siis ihan aloittelijan virheet, ammattistriimaaja ei ole nyt yhtään laittanut valoa tulemaan sieltä, missä kamera on, vaan jostakin aivan hevon perseestä. Korjataan asia tällä. Nythän meille tulee valoa tuolta. Olenko valaistunut paremmin? No en tiedä, onko. Nyt jos tekee tässä jotakin tuoteesittelyä kokeheksi taas ponnistaa näin, niin onko... No on se vähän paremmin valoissa. On huomattavasti paremmin. Joo, tää on ihan hyvä. Tää on nyt, saa nyt kelevata. Hyvä sitten. Sitten on tää... Mitähän pahasti headsetti tulee tielle koko ajan tässä touhussa? En tiedä. Mutta nythän se pianhan se selviää. Uuni on lämmin, pizzataikina on täällä. Nyt mua vähän jännittää tää touhu, kun mä en oo, siis oon mä pizzaa tehnyt ennen, mutta mä en oo tälleen... Tällaista en oo niinku koheltanut, kyllä en ikänäni oo tällaista kohellusta suorittanut. Nyt kohelletaan tämä, onko mä vähän läski? Mä kävin puntarilla tossa aikaisemmin, mutta se näytti... 79,4, mutta tilanne on sitten myöskin sellainen, että se ei tämän pizza ja oluen jälkeen enää yhtään todennäköisesti tuota se puntari näytä samanmoisia lukemia, mutta nyt se näyttää noin. Itse asiassa avataanpas kalja tässä vaiheessa. Mun oli pakko käydä lähikaupassa ostamassa, nimittäin siellä on tätä hyvää olutta. No ei nyt pakko olisi ollut käydä mitään ostamassa, mutta kävin kuitenkin. Hei Slager Pistonhead, tässä on hintalautaisuhde kohillaan. Tää oli 2,80 € tölkki. Tai 2,74 jos tarkkoja ollaan. Mä en tiedä miten mun pitäisi toi kamera sijoitella tänne. Mut mä oon sijoittanut sen nyt tolleen. Toivottavasti se on hyvä noin, en mä tiedä onko se. Ja toivottavasti mikki ei aivan kamalasti anna yli itsestään, kun musta tuntuu, että se paukkuu punaiselle vähän väliä tässä. Pitääks mun puhua vähän hiljempaa, niin sitten ei mikki ainakaan saa slaakia ja ala ääni kauheasti rätistä ja muita kauheita asioita. En mä tiedä, se on nyt siinä ja siinä. Se on kyllä aika rajalla tuonne mikin kanssa tuo. Vittu, pitääks mun ottaa sitä vähän tuolta? Kuitenkin laittaa pienemmälle tuota mikrofoniä. Laitetaanko me se 50? Onko se siinä? No ehkä se on. Jos ei se nyt loiki punaiselle koko ajan, niin olkoon nyt vaikka tuossa. Ehkä se näyttää vähän paremmalta. En tiedä, hukkuko musiikin alle sitten. Ei huku. Hyvä. Pistonhead.
Heisi Lager. Otetaan siitä huikkaa ja aletaan sorvaamaan. Ai. Kyllä muuten maistuu. Laitetaanko se tuon hyvä... Se sijoittaa tohon kohtaan. Niin sitten... Kun se kaatuu, niin se kaatuu hyvin läppärin päälle siitä. Mikä on tietty juuri oikein. Siis jos nesteitä kaatuu, niin läppärin päällehän ne kannattaa kaataa, eikä muihin paikkoihin. Ensin aloitamme nyt sillä, että vehenä jauhoa tuosta. Noin. Taikina. Mitenköhän? Mä en tiedä, miten te näette. Ei se mitään. Ei kenenkään tarvitse tätä touhua nähäkkää toisaalta. No itse asiassa parempi vaan. Mitä vähemmän näkee. No niin, laitetaan tuo lopputaikina tuonne oottamaan sivuun. Ja... Tässä on siis... Tää ei todellakaan ole mikään... Tää on miten mä teen pizzaa. Tää ei ole yhtään. Jos on pizzahifisti linjalla, niin kääntäköön heti pois. Katseensa tästä touhusta. Linjoilla. Tämä on livenä siis. Tää on YouTube-video. Mutta hyvä, se on sekin. Silti voi kääntää toiselle kanavalle, jos tuntee sielussaan piston, kun Lofty tekee pizzaa ihan vähän persettä. Ja väärin ja huonosti. Niin sit voi kääntää kanavaa. Mutta toivottavasti... No en tiedä mitä toivottavasti. Toivottavasti pizzasta tulee hyvää. Joo, sitä toivottavasti. Kyllä siitä tulee. Mukiin menevä. Kyllä sitä varmaan siis syö ennen kuin turpaansa ottaa. Tai siis, että ei täällä anneta turpaan kellekään, mutta se on semmonen sanonta, että sitä kun niin sanotaan, niin... Niin, en mä tiedä mihin mä olin menossa. En varmaan mihinkään. Vähän huolettaa, kun toi piuhaattaa tohon uuniin välillä sillä lailla, että sulaakahan piuhat tässä. Pitäisikö olla semmonen langaton headsetti? Mä vihaan langattomia asioita, koska ne ei saatana ikinä toimi. Ja Bluetooth on epäluotettavaa paskaa. Mut sitten taas niin tällaisissa tilanteissa olisi ehkä kyllä kuitenkin tiettyjä etuuksia semmosesta tietyn tasoisesta langattomuudesta. Mut ei nyt mennä siihen. Tilinät ja kolinat sieltä. Jokohan mä hakkasin sitä niin, että se jäi kiinni tuohon pizzalevy taikina kiveen. Ei vittu, mikä tää on, lapio. Noni. Noi. Toistaiseksi se ei oo kiinni siinä. No ei, kai kun mä otin sen just irti siitä. Noni, mitäs me sitten tehdään? Me otetaan täältä tätä... Soosia. Toivottavasti vehnäjauhoa jää vielä niin paljon, että sitä on sitten sen piirakankin aikana. Myös sille piirakalle siis. On vähän vetiset tomaattisoosit. Mä toivon, että se ei ole liian vetistä kuitenkaan. Mistä sen tietää, vaikka olisikin? Ei mistä. Tomaattisoosissa on siis semmonen pieni purkki ihan vaan tomaattisosetta. Sit siinä on... Aika tuju loiraus tuota, tai siis aika messevä, iso, mojova tujaus tuota oliiviöljyä. Sit siinä on vettä. Sit siinä on, nyt siinä on tällä kertaa basilikaa, suolaa, sokeria, pizzamaustetta ja valkosipulijauhetta. Semmollisella setillä on ponnistettu nyt tähän päivään ja... Mitenköhän meillä aukenis nyt tämä... Erkeleen juusto. Avaa repäisemällä. Vittu, I'm trying. Saatana, repäise housus. Hei, tämän piti taas olla perheystävällinen tuota... ...striimiä. Tämä ei taas nyt sellaista nähnytkään, niin kuin tästä voidaan todeta. No näähän se menee. Hei, aukeepas nyt, niin mun ei tarvi tässä nyt... ...mitä aseita käy. Voi vittu. Ei, kyllä tässä on otettava ase käyttöön. Se on yksi, mikä on aivan varma tässä kohtaa. Kissa tuli tuohon pyörimään. Toivottavasti se ei pyöri pahasti, vaan hyvästi. No niin, justiinsa. Säkset. Kyllä tässä sakseen jouduttiin taas turvautumaan, vaikka
parhaani mukaan koitin sen kohtalon välttää, mutta ei. Ei minkäs tässä teet. Ja kissa tuli auttamaan. Se on kyllä hyvä. Tästäkään ei olisi taas selvitty ilman kissan apua. Jos ei kissa ole touhussa mukana, niin onko touhua ensinkään? Onko turha mitään touhatakaan, jos ei kissa saa olla päänä pyörimässä siinä jaloissa? Kissa, kun sä oot tommonen touhujaakko. Touhujoonas. Touhujooseppi. Salamia niin, että lähtee. Olisikohan siinä laitetaan vielä pari viipaletta, niin... Ja vais kattoo, oho. Toinen viipale meni suuhun. Ja en tiedä, osuiko se mikrofoniin. Minkäs sille tekee, jos osuu? Nyt pesen kädet. Mitenköhän piuha reagoi siihen touhuun? Mä en tiedä. Aivan hyvin. Joku toinen olisi voinut pestä kädet jo aiemmassa vaiheessa. Itselläkin se kävi mielessä, mutta pääsee se nyt tässä vaiheessa jo. On sitten ehkä ihan hyvä niinkin, tai sitten ei, en mä tiedä. Yllättäisiköhän nyt sitten seuraava haaste on siinä, että yltääkö piuha tänne käsipyyhkeelle. Ohoi! Piuhahan yletti. Kädet saatiin pyyhittyäkin vielä tässä kohtaa elämää. Aika hyvä. Olisiko semmonen hyvä, jos tossa olisi kanssa valo päällä? Alkaako ylivalottua elämä? Ei varmaan, ei ehkä liiaksi. Entäs jos ton ottaa pois päältä? Onks täällä vähän liikaa valoa täällä takaosituksissa? Noin, onks tää parempi? Entäs tuon laittaa myös pois? En minä tiedä mikä on parempi. Laitetaan vittu kaikki pimeäksi. Näin tuo akvaarion valokin itseasiassa antaa ihan tarpeeksi valoa kyllä tässä kohtaa. Kun tulis tuolta kameran suunnasta toi... No kyllä sieltä, no. Nyt täällä on vasta... Nyt on kyllä tosi pimeä. Pitää laittaa kattovalot. Ei herra jumala, kattovalot on ahistavan kirkkoita. Laitetaan nyt vaikka tuo päälle ainakin. No niin, kyllä se siitä sitten taas otetaan huikkaa. Nice. Jokahan tää pizza on kiit tässä Tapiossa. Ei, nyt ne kiinnity siihen. Mitäs se nyt meinaa? Miksi se on kiinni tuolta? Nyt irtone. Olisikohan se siinä? En tiedä. Ja piuha pois tieltä ja... pizza uuni. Joo. Täällä on pizzakivi uunissa valmiina odottamassa jo, että pizza saapuisi luokseen. Se sukelsi sinne hienosti äkkiä luukku kiinni ja sit voidaan vaikka tanssia. Pizzatanssi. Pizzatanssi 24. Kauankahan sen pitää olla? Ehkä vielä tovi. Voinko kurkistaa signaaliin sillä aikaa, kun odotamme pizzaa uunista? Mitä signaali tietää? Ai että. On muuten hyvä. Onko jo sanonut, että
Pistonheadin Heisen Lager on hyvä. Hyi vittu, miten paljon täällä on viestejä. Tai siis jee. Yeah. Se on kivaa, kun ihmiset minuakin muistelee. Täällä on ollut komedian hetkiä. Nyt ei lueta niitä. Ei voi muiden asioita ääneen lukea tai kuunnella ääniviestiä tässä, kun on kuitenkin julkisessa esityksessä tämäkin tapahtumaan taas. Nyt teette taas nää mua yhtään, kun mä kyykistyin tänne uunille. Alkava pälvikalju. Mikä se on se toinen, se kun täältä vetäytyy täältä. Niinku pälvikaljun vastakohtakalju, se kun vetäytyi hiusrajat täältä sivuista. Silleen semmonen, mulla on sitäkään, teki aika hyvin tukalla peitossa kyllä, mutta semmonen on. Tuosta näkyy nyt vähän, aika hyvin, aika paljon. Mulla on aina ollut täältä sivuilta hiusraja ihan saatanan korkealla. Sitten tää mun tukka on tämmöstä vauvan haituaa. Niin pian se lähtee varmaan pois sekin, kyllä. Mut ei se haittaa toisaalta, ei mä... Mulle on ihan sama, vaikka mä olisinkin kalju. Kunhan ei naamakarvat lähe. Mä tykkään... No en tiiä, perkele, kyllä tuossakin oli siistimisen. No ei nyt katsota tuonne naamaverkkiin niin tarkasti. Hei, täällä on nainen on tullut kotiin. Itse asiassa nyt onkin sellainen hetki, että mä laitan paussille koko äänityksen. See you in a 5-minute streak. Se on täällä helvetin kaukana. Se on hiljainen kivi. Ei väitä vastaan ja sille voi kertoa asioita. Tämä oli tärkeää. No niin, I'm back. Toinen pizza on jo tuolla. Pizza. Nyt pitää toinen pizza vielä paistaa. Joo, parempi puolisko tuli tosiaan kotiin tuossa ja siinä höpöteltiin tunnekivestä, jutskattiin kuten huomasitte. Ja muista asioista, mutta muut asiat on kanssa semmosia, että ei sovi julkiselle videolle ääneen sanoa. Ja se on hyvä niin. Nyt on lapio taas jauhottu. Sitten me otamme tämän lopun taikinan täältä. Itse asiassa tämän me voimme taitella taas seuraavaa käyttökertaa varten talteen tuonne laatikkoon. Noin, se on hyvä siellä. Tää on täältä tää taikina. Taikina on ollut nousemassa jotain siis muutamia tunteja tässä iltapäivän aikana. En oo mitenkään hifistelijä senkään kanssa ja mulla ei se oo mitään tällä kertaa ainakaan mitään erikoisia pizzataikina jauhoja, vaan siis mulla on ihan, tää on vaan ihan sunnuntain erikoisvehnäjauho, ihan maailman tavallisinta vehnäjauhoa. Tää on kauimpana pizzahifistelystä kuin mitä pääsee, mutta siis Inolan Estlinien mä huomaa mitä eroa siinä pizzassa, vaikka sen tekis silleen hifistellenkin. Pizzakivi on uunissa ja sillä mennään. Ja mulla on ees niinku... Ei mulla mitään hifistelijöiden oikeita pizzauunajakaan oo. Mut toi pizzakivi tekee kyllä jo paljon. Et siinä oikeesti huomaa eron, että onko pizza tehty pizzakivellä vai ei. Vehnäjauho. Tai siis jauhon laatu. Että onko se 00 jauhoa vai sunnuntain vai vaikka Pirkan tavallista erikoiskarkeaa vehnäjauhoa, niin honestly,
Minun juntin makuhermot ei siinä niin paljon siis huomaa mitään eroa. Ehkä mä oon tyhmä. Mutta I'm happy. Being dumb I am. I'm not. Mutta siis... kuitenkin. Tuohon taputellaan pizzapohja hyväksi. Sitten nostetaan sitä vielä niin, että se ei ole kiinni tuossa. Pohjas laitetaan vähän vielä jauhoa tonne ja... That's it. Tai käännetään se vielä hyvin toho. No nyt se on kyllä taas kaukana hyvästä, mutta laitetaan se, asetellaan se vähän paremmin. No niin, se on siinä. Ja sitten soossia. Sauce roast. Pitäis opetella tekemään musiikkia, niin sit vois tehdä ite näitä tämmösiä Twitch-vapaita, Twitch kautta YouTube-vapaita biisejä, ja vois jonain päivänä olla omassa striimissä oma tekemät taustamusiikkia. No kyllä me tiedetään kaikki, että that's never gonna happen, mä vittu rupea pitää musiikin tekemistä ikinä opettelemaan, mutta vois se nyt törkeen siisti. Aina saa haaveilla kaikesta kyllä. Kun nyt saisi sen videopeli joskus tehtyä loppuun asti, niin siinä olisi yksi. Siinä olisi niinku ihan tarpeeksi kyllä jotakin haaveen täyttymystä tai muita asioita. Parempi puolisko ottaa joogavideon olohuoneen puolella pyörimään ja alkaa joogat. Siinä onkin hyvä harrastus, mutta se ei varmaankaan meitä nyt haittaa ollenkaan, koska meillä on ensinnäkin noise gate käytössä tässä mikissä, ja sitten toisekseen tää mikki on tällainen headset mikki, joka ottaa tästä naamasta äänen eikä tuolta kaukaa ollenkaan, niin tää on ihan jees tälleen näin. Salamit päälle ja jumalauta, kun piuha heiluu villinen. Toivottavasti se nyt pala. Ei se pala. Ja sit pizza uuni. Noni, irtoppas ne. Jes. Hyvä. Se on siellä ja lukku helvetin kyytiä kiinni. Nyt taas huilutetaan käsiä vähän tuossa. Tämä pitää niinku olla varovainen tämän piuhahomman kanssa tässä. Tää se yllättävän hyvin se yltää kyllä kaikkialle tälle etäisyydelle ihan hyvin. Kyllä on tämä hullun touhua tämäkin. Kyllä joku viisaampi ihminen olisi kehittänyt tähän fiksumman keinon, mutta kun... Siis mä mietin sitä, että mä olisin iPhoneista vaan striimannut Twitch-sovelluksella suoraan, mutta kun... No vähän sellainen, että siihenhän ei, tai minun taidoilla ei ainakaan saa siihen tätä soundtrackia soimaan. Oho, ja sieltä röyhö tähän väliin. Ei saa soimaan tätä musaa taustalla. Ja jos laittaakin musan soimaan, niin sitä ei kuule itse. Pitäisi olla OBS iPhoneille. Onkohan sellaista? Tii. Mä luulen, että ei. Ai
Ai. Kyllä on hyvää. Mitäs me sit me vaan odotellaan ja tässä seisotaan ja odotellaan, että pizza tulee uunista. But in my defense, yeah, I was full of innocence and you took that away from me. Voidaan tehdä pizzatanssi taas. The world has changed. My first love got engaged. Oh, how much I hoped that one day we would elope and the rest would be his story. Hyvältä alkaa näyttää. Reunat muodostuu. Rettäisikö me tässä ootellessa tuo toinen pizza jo sliceiksi meidän pizzaleikkurilla? Vedettäis. Yltääkö piuha? Hyvin yltäis. Kissa tuli taas tuohon pyörimään jalkoihin ja kattelemaan. Aha! Hänellä on pudonnut ilmeisesti lattialla jotenkin herkkupalasta, kun hän sieltä ainakin luuli jotain löytävänsä ja nyt sitä mutustaa tuossa menemään. No, se on neljässä osassa. Pomppu, tuut sanomaan kameralle, heippa. Nyt tuut sanomaan heippa kameralle sieltä, etkä yhtään ryökälöi. Täällä on pomppu. Hän on tämmönen pieni kissa. Yhden meidän kissaneiti. Nyt pitää mennä iskä päästä jo pois. On kiire jo tolskaamaan. Hänellä on kiire jo mennä tuosta tolskaamaan. Jaha. Ihan pian on pizza valmis. Ihan ei vielä oo, mutta pian on. Jesus Christ, miten paljon kissan karvoja taas. Hetken on kissa sylissä, niin karvoilta ei voi välttää. No se on kyllä... On taas näissä pieruverkkareissa, jotka on suunnilleen kissan karvoilla kasassa. Ja sitten tämmöiset siniset villasukat. Oh, ai, melkein kuolin. Ei sovi tuolla lailla konkottaa. Täällä on lattialla joku epämääräinen tahra. Mä en tiedä, mistä se on tullut. Joo, kissa asettui lattialle köllimään tuohon viereen. Hänkin odottaa pizzaa uunista. Ei ihan vielä. Mut nyt ei oo kaukana enää. Lanneliike mukaan tanssii. Onpa hyvä. Let's go.
Nuku. Nuku. No niin, nyt loppu tämä leikki. Eiköhän se nyt piano on jo valmista. Voitko nyt valmistua? Se ei pizza ei kuuntele. Pizzaa ei kiinnosta. Jännä, kun tosta kamerasta näkee itsensä pienellä viiveellä. Jumalaisen, tässä on 31 minuuttia äänitetty pizzan tekemistä. On siinäkin. Harrastukseensa kullakin. Varvaskin on vielä soossina, niin ei ole voinut hanmoidotreeneissä pyöriä, niin jotakin tekemistä on täytynyt keksiä, ja nyt on keksinyt tämmöstä tekemistä. No ei siinä, ei tänään olisi treenejä ollut muutenkaan, eilen olisi ollut. Nyt otetaan tämä täältä ja kurkataan, miltä se näyttää. Tää pohja ja nämä reunat ei tuu täällä semmoseksi, kun millä ne tulisi oikeassa pizzauunissa, mutta siis tää valo ei tee nyt tietenkään oikeutta taas yhtään millekään sekään, mutta ihan kiitettävä ok tästä tuli. Tää on ihan hyvän näköinen. No niin, nyt ennen kuin mä kaadan koneen päällä jotakin soosia täältä, niin otetaan tuo pois. Ripautellaan pizzamausteet pintaan ja siinä se rupeaa kuulkaa olemaan se. No, sopivasti pizzamaustikin loppu. Just riitti hyvin tämän pizzatohinan. Mitä ihmettä mä selitän? Luojakaan ei tiedä. Nyt loppuu tämä touhu. Kiitos, moi moi!